Ota nyt. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Peli käy! Osuma, vittu se oli siinä takaa. Mä arvasin, että äijä menee sinne pimeeseen. Tosta taitaa nähdä läpi, että joku kävelee tässä, joo. Mä ajattelin kans, että Pentti meni mun mielestä jonnekin tonne päin. Mä menen tuolta leippaan, että jottelin kohdassa. Tää nurkas! Tippuu! Joo, peli ohi!